Turvallisuus maailmassa ei ole mikään itsestäänselvyys, ja sen kyllä voi jokainen ymmärtää ja havaita, kun miettii, mitä Euroopassa ja ympärillämme on viimeksi kuluneen vuoden aikana esimerkiksi tapahtunut. Suomi on tähän asti ollut yksi maailman turvallisimpia maita, ja se johtuu siitä, että meillä on asiat hoidettu hyvin. Meillä on omat uskottavat puolustusvoimat, poliisimme on luotettava, ja pelastustoimemme toimii siten, että pelastusapua saa melkein joka paikassa Suomessa lähes aina silloin, kun hätä on. Tämä ei ole kuitenkaan itsestäänselvyys, ja liika säästäminen alkaa jo vaikuttaa turvallisuuteemmekin. Suomen puolustuskyvystä pitää huolta. Maamme turva on yleinen asevelvollisuus. Oltiin Naton jäseniä tai ei, Suomea puolustuvat suomalaiset. Puolustusvoimien määrärahoja on nostettava. Kertausharjoituksien määrää on lisättävä, materiaalia on oltava riittävästi, kansainvälistä yhteistyötä on tehtävä, ja ylipäätään sinisilmäisyys maanpuolustusasioissa pois, puolustusvoimia tarvitaan. Edelleen, minun mielestäni Suomessa on maailman luotettavimmat poliisit, mutta poliisin toiminnasta on nyt kyllä säästetty liikaa, eikä toimintakyky poliisilla ole niin hyvä kuin kuuluu olla. Poliisia esimerkiksi välttämättä saa paikalle silloin niin riittävän nopeasti kuin hätä on. Tämä ei ole poliisin vika, vaan poliisinkin määrärahataso on pistettävä oikealle tasolle. Kansalaisten on saatava poliisin apua riittävän nopeasti, poliisilla on oltava riittävä miehitys, jotta rikoksia voidaan ratkaista ja tutkia. Vakavan rikollisuuden määrä kasvaa koko ajan ja poliisilla on oltava riittävät resurssit niiden tutkimiseksi. Moni meistä tarvitsee joskus ambulanssia tai palokunnan apua. Silloin kun hätä on, pitää apua saada paikalle nopeasti. Valtion on osaltaan turvattava, että palo- ja pelastustoimen rahoitus on riittävällä tasolla ja johtaminen vakaalla pohjalla. Pelastushelikoptereita tarvitaan myös lisää. Meillä täällä Kaakkois-Suomessa ei ole lainkaan omaa pelastushelikopteria, vaikka lähes joka muussa paikassa Suomessa sellainen on. Meillä on paljon raskasta liikennettä, paljon turisteja. Ja joskus tulee sellainen onnettomuus, jossa apua tarvitaan todella nopeasti, ja silloin pelastushelikopterista olisi apua. Apua pitää saada silloin nopeasti. Varmistamalla turvallisuudesta vastaavien tahojen toiminnan, eli puolustusvoimien, poliisin, palo- ja pelastuspalveluiden toiminnan, parannamme jokaisen suomalaisen hyvinvointia. Tässä meillä on tulevaisuudessa työtä.